hänen kuuluu. Tämä on musiikkia, koska mä sekoitan monia tyylilajeja ja monia kulttuureita, omiani ja muiden. Ja kuten sanoin, tämä on kuitenkin läpileikkaus mun eletystä elämästä ja 30 vuoden urasta säistäessä monia artisteja ympäri maailmaa. Tosissaan siinä meni 7 vuotta tämän tekemiseen, koska mä sävelsin ja arrasin sen itse ja mä soitin kaikki instrumentit tällä mun midi-kitarallani ja lauloin kaikki osuudet, sian saksaks, niin taustat kuin kaikki muutkin, jonka jälkeen sitten soitin ystävilleni ja kollegoille, jotka tuli sitten soittamaan ne instrumentit, mitä mä en soita lopullisia osia. Niin tuli soittamaan nämä ja laulajat tuli laulamaan. Ja tässä on nyt sitten tämä lopputulos. Ja siinä on 3 videoa. Siinä on yksi video, jossa Mayway fiittaa. Mayway, joka on norsulurrannikkolainen artisti, jota mä oon säistänyt 23 vuotta. Kiertänyt todella paljon maailmaa hänen kanssaan. Käyty varmaan ainakin 25 maassa. Sitten siinä on toka videon Anna Linnun laulaa, jossa mun kollegani, joka kuuluu myöskin tähän Maywayn bändiin itse asiassa taustalaulajana, niin laulaa suomeksi, vaikka hän ei tosiaankaan puhu sanakaan suomea. Ja sitten siinä on toka säkeistö, jossa hän laulaa omalla kielellään, eli simaksi. On myös tämä 3. video, Cœur battant, joka tarkoittaa sykkivä sydän, joka kuvaa sitä, että olemme vain yksi sykkivä sydän kaikista erilaisuuksista ja eri kulttuureista huolimatta. Ja siinä videossa on paljon symboleita, jotka mä halusin laittaa monet asiat yhteen, joissa on kontrastia, koska haluaisin osoittaa, että rakastaankaamme toisiamme elämään. Eli tämä 7 vuoden projekti, sitten se loppuosa oli sitä, että tämän mun ohjaajan kanssa Theo Vincent, joka matkusti mun kanssa kaikkiin näihin maahan ja kuvasi tämän kaiken ja ohjasi ja leikkasi ja teki koko tämän kuvanollisen osuuden tähän projektiin. Nyt se on paketissa, eli ei puutu mitään muuta kuin te. Kuunnelkaa sitä ja käykää katsomassa videoita. Tässä ollaan, elämä jatkuu ja soitanollisia.